Ilkhom, your name is quite difficult to pronounce. How do Finns call you? Maybe it's good to mention that my name is translated as inspiration. So my parents were very inspired when I born, and they called me Ilkhom. It exists in many languages, like in Persian, Uzbek, Turkic, Arabic language, but the variation changed a bit. Some say Ilham, some say Ilkhom, some say Ilkhom. Koska etunimi Ilkhom on melko vaikea lausua, kysyin häneltä, millä nimellä häntä kutsutaan täällä. Ilkhom kertoo, että suomalaiset ystävät ovat antaneet hänelle nimen Ilkka. Ilkhom haluaa kertoa nimensä taustasta, että se tarkoittaa inspiraatiota. Hänen syntymänsä oli iloinen asia, joten vanhemmat päätyivät tähän nimeen. Nimi lausutaan tosin hieman eri tavalla persian, arabian tai turkin kielellä. Ilkhom sanoo pitävänsä nimestä Ilkka ja hänen mielestään se sopii hänelle. Nimi on lyhyt ja se on helppo lausua. Ilkhom sanoo jo tottuneensa Ilkka-nimeen ja melkein nousi erässä konferenssissa puhumaan, kun puheenjohtaja kutsui toista Ilkkaa esiintymään. Ilkhom on siis lähtöisin Keski-Aasian Tadžikistanista. Hän tuli Suomeen Latviasta, jossa hän oli asunut 10 vuotta. Ilkhom muutti latvialaisen vaimonsa lapsensa kanssa Suomeen joulukuussa 2017. Ilkka opiskelee Jyväskylän yliopistossa kulttuurienvälistä viestintää. Väitöstutkimus selvittää venäläisten maahanmuuttajien kulttuurista osallisuutta Suomessa ja Latviassa ja myös sitä, miten ihmiset rakentavat siteitä paikalliseen yhteisöön ja kuinka he säilyttävät suhdettaan kulttuuriseen alkuperäänsä. I don't know what Ilkka means, but it's very short and easy to pronounce and people enjoy. When you came to Finland, you've been volunteering in Finland since you actively promote intercultural dialogue and equally through your voluntary activities and inspire others to volunteer. That sounds quite excellent goals. I'm also excited now to hear this because at the beginning I didn't have any plan, these big plans, but I just start from a step forward, just joining local UN Association of Jyväskylä, just to learn the working culture and how people volunteer there, what topics they discuss. Vapaaehtoistyöhön päätymisestä Ilkka kertoo, että aluksi hän halusi päästä sisään yliopistoyhteisöön ja oppia täkäläistä työskentelykulttuuria. Ilkka perusti vuonna 2018 Living Library, eli live-kirjaston, jossa maahanmuuttajille tarjottiin turvallinen tila, jossa he saivat kertoa elämän tarinoitaan ja vastata kysymyksiin, joita muut heille esittivät. Eli osallistujat pystyivät ikään kuin lainaamaan tarinoita. Tämä live-kirjasto osoittautui suosituksi. Sitä on järjestetty eri puolella Suomea jo 30 tapahtumaa. Maahanmuuttajat tai pakolaisstatuksella Suomeen tulleet pystyivät kertoimaan elämäntarinoitaan toisille ja se oli myös interaktiivinen tapahtuma. There I introduced a concept of living library and this was very much accepted and popular that we decided that this would be a traditional every year annual event that we had, for example, in September the third one. Okay. On the Peace Week in overall Finland. And immigrants can tell their life stories. Since in UN Association of Jyväskylä we had this SDGs goals and my orientation was peaceful coexistence and inclusion in the society. So I thought, like, as an immigrant, what I can do good is to talk about immigration. We've had this COVID-19 pandemic. How can you describe or tell how immigrants have adapted to COVID-19 in Finland? Do they get information properly in their own language? When all COVID panic started, being an immigrant, you don't know that you don't have many relatives or where place to go. Sometimes it looked like a chaos. What will happen, we don't know. And it felt strange at the beginning. Ilkka kertoo, että kun maahanmuuttaja tulee esimerkiksi Suomeen, on hän aluksi todella yksin. Esimerkiksi koronapandemian aikana maahanmuuttajat ovat yksin tilanteen keskellä, kun lähellä ei ole sukulaisia tai laajempaa perhettä. Maahanmuuttajan mielessä onkin kaos,
koska kukaan ei aluksi tiennyt, mitä tapahtuu ja miten virus tarttuu. Ilkhom itse puhuu montaa eri kieltä ja aamuisin hän katsoikin Yle Uutisia englanniksi ja venäjäksi ja myös muiden kielien koronauutisia. I personally used to follow Yle News English version and then the Russian version and following some other news about COVID. This was like a breakfast every day. A lot of good work has been done around this. What kind of information did you? Yeah, and we were hit with this COVID pandemic around, and someday we came out, we heard the news that the municipality is now preparing a group of volunteers who will help elderly people or senior people or people who need help being at their houses with buying some stuff, groceries, etc. And we said we can't sit and wait what will happen. We have volunteers and networks in different cities, so why not to join this initiative? Koronakriisin aikana Ilkhom kokosi myös monikielisen noin 30 vapaaehtoisen joukon, jotka puhuivat yhteensä 12 eri kieltä. Tämä joukko tarjosi apuaan kunnille, jotka tarvitsivat vapaaehtoisia ihmisiä infopuhelimiin. Apua tarvitsivat muun muassa vanhat ihmiset esimerkiksi ruokatavaroiden toimituksessa, kun vanhukset joutuivat olemaan aluksi eristyksissä kodeissaan. Useimmat avunpyynnöt tulivat Uudeltamaalta ja Helsingistä, mutta apua tarvittiin myös muun muassa Jyväskylässä, Tampereella ja Hämeenlinnassa. So we made this list with the contact numbers, how they could be reached. We sent this to few municipalities so that if they decide they need this help, we are ready to offer by phone in distance or in the local municipalities as well. Which is the most important thing you get from volunteering? What would you say? Mm-hmm. By volunteering, you see this energy is spreading and people join you, which is an indication that you are doing something good. Vapaaehtoistoiminta antaa Ilkalle energiaa, kun ihmiset ovat tekemisissä keskenään. Se siis kertoo hänen mukaansa, että teet hyviä asioita. Vapaaehtoistoiminta on myös hyvä tapa edistää asuinpaikan ilmapiiriä. Ilkhom kutsuu vapaaehtoistyön antia eräänlaiseksi näkymättömäksi, aineettomaksi tai sosiaaliseksi pääomaksi. Ilkka on iloinen, että Kansalaisareena järjestää tällaisen vuoden vapaaehtoinen kilpailun, koska se tekee näkyväksi sen, että vapaaehtoistyötä arvostetaan. Ja myös sen, että kuinka paljon ihmisiä on mukana vapaaehtoistyössä Suomessa. And I'm happy that Kansalaisareena was organizing this kind of Volunteer of the Year award, and it was a whole surprise to see that how volunteering is valued and how so many people are being involved in it.